läppäri sisi kädessä. Miksi enää ei ole portaita, jotka eivät hengästytä? Miksi enää ei ole ranteita, jossa kelloa ei olisi? Miksi enää ei tehdä ruokaa, joka ei lihottaisi? Pyöriä, joita olisi kevyt polkea. Mihin kävelivät istuvat housut? Mihin vietiin Berliinin muuri? Miksi kirjojen kirjaimet kutistuivat? Mihin hävisivät heinäsirkat? Minne katosivat himokkaat naiset? Mihin häviävät omaiset? Ennen oli ennen ja nyt on nyt. On tukka päästä lähtenyt. Ennen oli ennen ja nyt on nyt. Senät jaksaa. Sedät jaksaa heilua, sedät jaksaa heilua, sedät jaksaa heilua, sedät jaksaa heilua, sedät.